voi, sanoi Siili. Olen tunteellinen Siili. Olen hyvä kilttihellä ja kenelläpä kellä on vastaan sanomista. Se vain on surullista, että piikkikuoren alla siilin hellyys piili. Oi, sanoi Siili, olen surullinen Siili, niin yksinäinen jotta. Ja se on aivan totta. Se yksinänsä eli ja piikein piikitteli ja piikkikuoren alla sitten itkeskeli.